Mielenterveyden ongelmiin voi saada apua. Mielenterveyden ongelmiin voi hakea apua työterveyshuollosta tai kunnan peruspalveluista. Tietoa ja vertaistukea voi saada myös mielenterveysjärjestöjen ja seurakunnan diakoniatyön kautta. Kunnalliset palvelut. Kaikissa kunnissa on oltava riittävästi mielenterveyspalveluja ja niissä on otettava huomioon asiakkaan ikä, äidinkieli ja erityistarpeet. Mielenterveyden ongelmissa voi hakea apua oman kotikunnan sosiaali- ja terveydenhuollon peruspalveluista. Jos peruspalvelut eivät riitä, asiakkaan tulee päästä psykiatriseen avo- tai sairaalahoitoon. Ota ensin yhteyttä terveyskeskukseen. Apua tarvitseva voi ottaa yhteyttä oman kuntansa terveyskeskukseen, josta saa apua kriisitilanteissa sekä lievissä ja keskivaikeissa mielenterveyden häiriöissä. Akuuteissa tilanteissa terveyskeskuslääkäri voi ohjata asiakkaan psykiatrian poliklinikalle. Terveyskeskukseen on päästävä kiireettömän hoidon tarpeen arviointiin 3 arkipäivässä. Terveyskeskuksissa toimii psykiatrisia sairaanhoitajia ja depressiohoitajia ja terveyskeskuspsykologeja. Heidän vastaanotolleen pääsee terveyskeskuslääkärin lähetteellä. Oman paikkakuntasi mielenterveyspalveluista voi hakea myös tietoa verkosta. Kelnet mielenterveystalosta osoitteesta mielenterveystalo.hus.fi. Psykiatrian poliklinikat. Akuuttia hoitoa tarvitsevia asiakkaita hoidetaan psykiatrian poliklinikalla. Poliklinikalta saa lyhytkestoista kriisihoitoa, apua psykiatrisen kriisitilanteiden selvittelyyn ja konsultaatiota. Poliklinikalle pääsee lääkärin lähetteellä, jonka saa kiireellisissä tilanteissa esimerkiksi terveyskeskuksen päivystävältä lääkäriltä. Sairaalahoito. Joissakin tapauksissa tarvitaan sairaalahoitoa. Sairaalaan tullaan lääkärin lähetteellä, jonka saa terveyskeskuksen, psykiatrian poliklinikan tai yksityislääkärin kautta. Sairaalahoidon jälkeen voi tarvittaessa siirtyä erityissairaanhoidon avohoitoon esimerkiksi psykiatrian poliklinikalle, päiväosastolle tai kuntoutuskotiin. Sairaalahoidon jälkeen voi palata myös omalääkärin potilaaksi terveyskeskukseen, työterveyshuoltoon tai kotikunnassa toimivaan mielenterveystoimistoon.